Harri Naumanen tänään rankkarien jälkeen 5-4 tappio SPV:tä vastaan, niin mitkä on päällimmäiset fiilikset tuon ottelun jälkeen? Iso harmitus. Olisi ehkä ansaittu enemmän, mutta toisaalta maalintekopeliin, niin kaveri teki ne rankkarissa kuitenkin ne tarvittavat maalit. Ekaa kymppiä lukuun ottamatta ihan hyviä oltiin, jokainen kolme kentällistä ja kaikki pelät mitä kentällä oli, niin pelasi kyllä hyvän peliin. Ei vaan riitä tällä hetkellä. Vielä pitäisi parantaa. 3 pistettä ollut sillä nyt kasassa 5 pelatun ottelun jälkeen, niin mitä pitää muuttaa vielä pelutuksessa, että saataisiin pistepottia kasvatettua? Kyse ei ole enää isoista asioista. Tässä on koko ajan yritetään parantaa joka peli. Pieniä juttuja. Tänäänkin onnistuttiin siinä ja ihan kohtuu hyvin. Se vaan eka kymppi oli vaan vähän liian hankala meille, että ei oltu valmiita ihan peliin, miten kaveri tuli päälle ja miten suoraviivaisesti pelasi maalia kohti. Että siinä meillä on vielä pikkusen kiristettävää, että tulisi ehjä 60. Ottelun lähdettäessä Olssi oli päästänyt eniten maaleja per ottelu kaikista F-liigan joukkueista. Tänään kuitenkin vain 4 oman reppuun jatkojen jälkeen, niin oliko valmentaja tyytyväinen puolustuspeli tänään? Kohtuu tyytyväinen. Sitä ekaa kymppiä lukuottamatta tosiaan, missä oltiin vielä vähän jäljessä kaveria, niin parani peli edetessä ja eiköhän me tästä paranneta vielä seuraavakin peli. Kiitoksia. Kiitos. Juuri Riisumäki tänään 5-4 voitto rankkareiden jälkeen, niin mitkä on valmentajan päällimmäiset fiilikset tuon kamppailun jälkeen? No joo, totta kai pisteisiin on erittäin tyytyväinen, mutta tuohon tapaan, millä se tuli, niin en ole ollenkaan tyytyväinen. Pelin alku oli meiltä hyvä, siinä oltaisiin voitu tehdä vähän maalejakin enemmän ja toiseen erään niin oltiin passiivisia ja toi loppukin oli mun mielestä tosi nihkeetä meiltä. Eli kyllä Ols oli tänään selvästi liikkuvampi, selvästi aktiivisempi salibändijoukkue ja me ei haluta, että meidän peli tuolta näyttää. Tuota pelutuksesta, toi Olssi pelutti kolmoskenttää teidän ykköstä vastaan ja teidän ykkösellä tuntui olevan pikkasen vaikeuksia, niin mikä teki siitä Olssin kolmosesta niin vaikeen vastustajan pelata teidän ykköselle? Nyt en pysty ihan suoralta sanomaan sitä, mutta ylipäätään niin Olssi tekee sen meille vaikeaksi, koska ovat niin aktiivisia. Ja meidän jalka ei oikein liiku tänään ja kyllä Olssi puolustui hyvin ja on semmoinen raikas joukkue tällä hetkellä. Että en pysty ihan ennen kuin on videoita nähnyt, että mikä siitä teki niin vaikeen, mutta helppoa ei ollut tänään. Kiitoksia. Kiitti. Rasmus Asu 5-4 voitto SPV:lle rankkareiden jälkeen. Niin miltä toi teidän joukkueen peli näytti maalivahdin vinkkelistä katsottuna? Joo, kyllähän siihen aika paljon parantamisen varaa vielä jää. Ja nyt ollaan 4 peliä pelattu, niin joka pelissä on aika paljon virheitä tehty, mistä kaveri on sitten päässyt iskeen. Potentiaalia on paljon, mutta paljon on tekemistäkin vielä. Aika paljon oli töissä tuolla oman maalin suulla, niin mitä pitää parantaa puolustuspäässä, että teikäläinen ei ihan noin työllistetty, että olisi ensi pelissä? No silloin kun me saadaan viisalle, niin ei siinä tule semmoista hätää, että ne on aika selkeä tilanteita, mutta justiin sitä, että ei itse anneta niitä tilanteita kaverille, että menetetään pallo jossain tyhmässä paikassa. Et mun mielestä se on se juttu. Kiitoksia. Yes, kiitos.